Tervetuloa Duodecimin kimppakyytiin. Moikka Jussi. Terve Kari. Tykyttely eli palpitaatio on varsin yleinen oire ja sen takia hakeudutaan myös tosi usein lääkärin vastaanotolle, mutta pitääkö siitä olla huolissaan? Suurimmassa osassa tapauksista ei tarvitse olla huolissaan. Tykyttely ehkä ei ole sama kuin palpitaatio. Palpitaation alle liittyy tykyttely, mutta myöskin aika tyypillisesti nämä niin kuin väliin jäävät lyönnit tai muljahdukset. Epätavallisesti aistetut sydämenlyönnit. Okei, eli epätavallisesti aistetut sydämenlyönnit on palpitaatio ja tykyttely on tavallista nopeampi pulssi. Joo. No, potilas sanoo, että mä tunnen ylimääräisiä lyöntejä ja muljahteluja. Niin onko se sitten, että niin kuin lähete PK-kardiologille? Noita näkee. Toivoisin, että siinä olisi vähän enemmän. Että tämähän on kuitenkin niin yleinen oire ihmisillä, joo, että se perusterveydenhuollossakin niin pitkälle pääsee. Pitäisi aina niin kunnon anamneesi tässä on tärkeää. Että ensinnäkin, että minkälaisissa tilanteissa niitä tuntemuksia, joo, tulee, miten he kuvailee sen, joo, siinä on paljon vaihtelua. Niin kuin lepo, rasitus. Just näin. Tuleeko ne levossa vai tuleeko ne rasituksessa? Joo. Tyypillisin ja nämä hyvänlaatuisethan on just nämä, että illalla katon telkkaria sohvalla ja sitten alkaa muljahtelemaan tai, joo, nukkumaan mennessä. Tähän se kaikista tyypillisiä. Ne on melkein aina niitä hyvänlaatuisia, harmittomia lisälyöntejä. No entä sitten rasitus, jos se on silleen, että se tulee siinä, kun aloittaa liikunnan tai se tulee siinä, kun tekee maksimisuoritusta? Onko tällä eroa? No se, että niiden pitäisi väistyä näiden hyvänlaatuisten lisälyöntien niin kuin maksimirasituksessa. Joo. Siinä alkuvaiheessa tai palautumisvaiheessa voi tulla lisälyöntejä. Mutta hirveän tärkeä on myös se, että tähän anamneesiin liittyen, että onko näihin liittynyt tajunnan menetystä koskaan. Just näin. Tai semmoista läheltä piti tilannetta. Tai onko ensimmäisen asteen sukulaisilla selittämättömiä äkkikuolemia nuorella iällä. Joo. Jotka voisi johtaa ajatukset johonkin tämmöiseen ionikanavasairauteen, joo, tai harvinaisempaan. Mutta niin kuin sanotaan, suurin osa ja pääosa näistä on hyvänlaatuisia lisälyöntejä, joita on meillä kaikilla. Me aistitaan monen potilaan suhteen vaan eri tavalla. Niin, ilmeisesti tämä on niin kuin hyvin yksilöllistä, että toiset meistä aistii kehossaan tapahtuvat asiat herkemmin. Kyllä. Että Holter-rekisteröinnissähän pyritään sitten kartoittamaan, että paljonko näitä lisälyöntejä on, mihinkä tilanteisiin ne niin kuin yhdistyy, joo, mille syketasoille. Niin mäkin olen näitä hirveän kasan analysoinut. Siinähän täytetään aina se päiväkirja, missä, joo, on oireet ja mahdollisesti mitä on tehnyt. Siellä on niitä ihmisiä, joilla on se 3 lisälyöntiä vuorokaudessa ja kaikki on kirjattu siihen päiväkirjaan katastrofeina. Joo. Sitten on ne, joilla on se 20 000 lisälyöntiä, josta ei huono mitään. No niin. No mutta sitten kun mietitään, että kardiologeille ei tulisi niin kuin turhaa työtä, tulisi tarpeellista työtä, joo, niin mitä perustasolla pitäisi tehdä tai poissulkea ennen kuin lähetetään kardiologille palpitaatioiden vuoksi? No, tietenkin ainakin siis EKG, lepo-EKG, vaikka siihen ei sitä saata sitä lisälyöntiä kiinni, niin lepo-EKG jo kertoo paljon, että minkälaisiin rytmihäiriöihin kyseinen sydänimessä voisi olla taipuvainen. Joo. Tämä hyvä anamneesi. Jos on kysy tykyttelystä ja niin kuin nopeista rytmeistä, niin anemia ja kilpirauhasen liikatoiminta pitäisi poissulkea. Anemia, kilpirauhasen liikatoiminta. Ehkä elektrolyytit katsoa. Mutta ei mitään, just näin, mutta ei mitään eksoottista. Ja sitten se hyvä niin kuin kliininen tutkimus, kuunnellaan sydän, onko kliinisesti kompensaatiossa, että jos on niin kuin rajat turvoksissa ja läähättää, niin totta kai potentiaali on, että se on jotain just hankalampaa. Mutta jos on niin kuin ei poikkeavia kliinisiä löydöksiä, auskultaatio on normaali, suorituskyky normaali, joo, niin eihän semmoisesta tule niin kuin epäilystä rakenteellisesta sydänsairaudesta. Eli nyt kun mä tässä vähän niin kuin summailen tätä, mitä sä oot sanonut, valtaosa ylimääräisistä lyönneistä on harmittomia, niitä on kaikilla. Etenkin jos ne tulee levossa tai rasituksen alkuvaiheessa, niin kuulostaa hyvältä, mutta sitten jos ensimmäisen asteen sukulaisilla on ollut vastaavaa, tai jos ei ihan maksimisuorituksiin meinaa pystyä näiden takia, tai jos on niinku statuksessa kuuluu sydämestä ylimääräistä, on raajat turvoksissa,
Niin sitten taitaakin olla kardiologian. No silleen korjaan, että ensimmäisen asteen sukulaisilla todennäköisesti on myös lisälyöntituntemuksia, koska kaikilla on. Niin, mutta jos olisi jotain, niin kuin tiedät, että tiedetään, että meillä jos on äkkikuolemia. Niin, just näin. Joo, kyllä. Aika pitkälti näin. Ja sitten tämmöiset tutkimukset, mitkä olisi niin kuin reilua ja hygienistä ja tarpeellista tehdä perustasolla, no status, mutta sitten PVK, natrium, kaalium, kilppariarvot. Joo, ja EKG. Ja monesti tämmöinen voi jo riittää. Ja sitten toinen on tämmöinen vähän niin kuin sosiaalinen anamneesi, että esimerkiksi, että onko kovat stressit nyt just ollut päällä. Just näin. Onko ahdistuneisuutta? Sydämen tykytys ja lisälyöntisyydet on aika hyvin yleisiä, jos on ahdistuneisuutta. Just näin. Ja siinä voi tulla sellainen noidan kehä, että koska siis kaikki stimulantit, niiden käyttö pitäisi kysyä. Kofeiini, nikotiini, kovemmat, stressi, unenpuute. Kun nämä kaikki voi stimuloida ja saada aikaan niitä lisälyöntejä, niin ne pitäisi kartoittaa. Ja monesti itse asiassa tämmöinen potilas, jolla on kovat stressit ja ahdistuneisuutta näistä lisälyöntituntemuksista, pelkoa, niin jo saa, se, niitä on, lisää. Saa niitä lisää, mutta sen kierteen voi saada katkaistua sillä, että on käyttänyt sen ajan potilaan kanssa käydä läpi se, että miten nämä syntyy, joo, nämä on normaaleja, nämä ei ole pelottavia, tämmöiset perustutkimukset, niin se voi vähentää sen stressin ja huolen niistä, joka voi vähentää lisälyöntituntemuksia, niin se on aika hyvä alku jo. Ja se, näistä lisälyönneistähän se tavallaan on hassu termi, koska kyllä, sinne tulee lisälyönti, mutta eihän ihmiset sitä aisti. Että se, mikä aistitaan, on se tämän kompensatorisen paussin jälkeinen lujempi lyönti. Että se lisälyönti tulee monesti niin varhain, että sydän ei ole kerennyt täyttymään edellisen lyönnin jäljiltä, jolloin kun se supistus jää vajaaksi, tulee pulssivaje, että sä tunne sitä ranteessakaan. Mutta sitten se seuraava, muistat Frank Starlingin laki, niin enemmän täyttyy sydän, sitä voimakkaammin se supistuu. Joo. Se on se väliin jäänyt lyönti tai pulssiaalto ja se seuraava voimakkaampi supistus, joka aistitaan. Ja siitä tulee se tuntemus. Noniin. Hyvä. Helpottiko? Helpotti. Hei Jussi, kiitoksia taas. Joo, kiitos. Ja hyvää jatkoa. Moi moi! Moikka!